Uuden projektin luonti. Tieportaali avautuu tässä portaalinäkymässä, mutta me halutaan käyttää tuota projektinäkymää, ja sinne me päästään valitsemaan täältä vasemmasta alakulmasta Project View. Projektinäkymässä voidaan luoda uusi projekti tuosta painikkeesta, tai sitten täältä projektivalikosta valitsemalla uusi. Sen jälkeen annetaan projektille nimi, joka on Tieportal perusteet Day 2, ja painetaan Create. Nyt meillä on uusi projekti luotuna ja voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen.